Kahvihetkessä tällä viikolla jatketaan Fabric Sparkin kanssa, ja viime viikolla sanoin, että otettaisiin niin kuin mallien hallintaa, että miten, niin kuin, miten mallien se library tai vertailu tai niin muu toimii, mutta annoin onneksi itselleni takatien sanoen, ellei muutama juttu tule pihalle. Ja nyt tämä High Concurrency Notebook Sessions tuli viime viikolla pihalle, niin on ehdottomasti liittyy niin hienosti siihen viime viikon ja edeltävän viikon aiheisiin, että käydään tämä nyt läpi. Mistä siinä on kyse? Niin, vaikka Fabric ei ole niin kuin tämmöinen serveri, jonka sinä vuokrat, vaan sinä ostat palvelua, mutta niin sä silti ostat tiettyä palvelutasoa. Nyt toi kaivinkone meni tuosta taas vierestä läpi, niin jos puhelussa kuuluu semmoista ryminää, niin johtuu siitä, että tommoinen 24 tonnin telaketju kaivinkone ajelee tuosta metrin päästä muutaman minuutin välein. Fabricissa on siis kuitenkin jonkinlaisia maksimirajoja. Periaatteessa raportointi on jälkijättöistä, jolloin hetkellisesti voit ylittää näitä rajoja niin kuin useamman työkuorman mennessä ajoon samaan aikaan. Mutta se on hetkellinen, ja sitten kun se tavallaan alusta huomaa sen, että hetkonen sulla on enemmän, niin sitten tuleeko hidastumista tai keskeytystä tai muusta. Ja yksi sellainen asia on nämä Sparkin core. Elikkä riippuen siitä, minkälainen instanssi sulla on Fabricista, niin sulla on tietty määrä koreja käytössä. Ja milloin sinä käytät niitä koreja, niin heti sillä hetkellä, kun me otetaan Spark-sessio auki ja tulostetaan jotain parametreja näytölle, että toimii, niin sillä hetkellä sulla on se sessio käynnissä. No eipäs ollutkaan, koska en ollut ajanut tuota ykkössessiota, vaikka näytti siltä, että tämä on käynnissä näin. Niin ne, tai ykkössolua. Ja nyt on niin kuin Spark-sessio käynnissä. Se, mikä on nyt uutta, on se, että aikaisemmin, tämä on niin kuin normaalisti tässä home-välilehdellä, niin sitten jos sinä vaihdat tänne run-välilehdelle, notebookissa, niin täällä, en tiedä miksi toi meni harmaaksi, ehkä bugi tai jotain, mutta täällä sä voit valita, mihin sessioon sä liität tämän ne notebookin. Ja jos sä oot, niin kun, et ole vielä liittänyt sitä mihinkään, niin kuin tässä tapauksessa, niin täältä sä näet, että mä voin joko ajaa sitä standard-sessiossa, tai mä voin ajaa sitä tämmöisessä high concurrency-moodissa. Ja nyt mä oon tässä toisessa ikkunassa avannut sellaisen. Elikkä tämä notebook on käynnissä tämmöisessä high concurrency-moodissa. Niin nyt jos mulla on täällä samalla käyttäjällä samassa työtilassa toinen notebook, niin kuin tässä näin, niin tämä mennessään tänne samaan näyttöön, niin voi käynnistää sen standardimoodissa, milloin kumpikin on itsenäisiä ja varaa ne koret, niin kuin siinä sun klusterin koossa on määritelty. Eli tämähän mappautuu siihen työtilan klusterikonfiguraatioon, joka kertoo sen, että montako noodia sulla on, minkä kokoisia koneita ne on, ja ne taas mäppäytyy siihen, että paljonko sulla on Fabric sitä Spark-kapasiteettia maksimissaan käytössä. Niin, jos et sä halua, että sä varaat kokonaan sellaisen toisen slotin, niin sä voit liittää tämän olemassa olevaan, niin kuin käynnissä olevaan high concurrency-sessioon, jolloin nyt näin, se on liitetty siihen, niin nyt mä voin tällä
sessiolla ajaa siinä niin kuin tavallaan, tai tässä, tätä notebookia ajaa niillä samoilla Spark-resursseilla. No, nämä on kuitenkin itsenäisiä. Eli kun täällä toisessa oli alustettu tämä parametri, ja tämä tuottaa lopputuloksen, niin jos mä kopioin tämän tänne toiseen sessioon, annetaan sen ajaa tämä, no niin, nyt tämä meni läpi, se on tuossa, eikö tänään ole kyllä ihan oikeaan, tuossa ajettu, nyt laitetaan tänne tämä äskenä, yritetään ajaa sitä samaa, niin ne muuttujat ei ole käytössä. Eli ne on niin kuin itsenäisiä sessioita, joita ajetaan samassa Spark-klusterissa samoilla koreilla. Esimerkiksi vaikka Databricks niin tekee tätä tavallaan hyvin natiivisti koko ajan, mutta nyt tämä on tavallaan mahdollista myös Fabricissa. Tosin muutama rajoitus. Eli ensimmäinen se, että jos tämä on, tuo äskeinen oli, tämä on työtilassa Trident Demo 2, ja tämä on työtilassa Trident Demo, eli toinen on kakkosessa ja toisella ei ole mitään, niin tämä toinen ei näe niitä. Eli se on työtilakohtainen. Jos sulla on räätälöityjä ympäristöjä, ja sitten siinä vaiheessa, kun räätälöidyt ympäristöt on mahdollista niin kuin ätätsetä sun session, niin näiden on tietenkin oltava just samanlaisia ympäristöjä. Eli jos ne on kaksi eri kokoista klusteria tai erilaiset konfit alussa, että ladataan eri kirjastot, niin se ei ole mahdollista. Niitä ei voi liittää samaan konkurrenssisessioon. Tai jos se on toinen käyttäjä, eli tässä on niin sama työtila, toinen notebookki ja eri käyttäjä. Eli tämä on, päättyy kumio.cloud ja toinen oli kumio.com, niin tämäkään ei näe sitä sessiota. Eli jopa niin pitkälle, että sen on oltava sama henkilö, joka sen jakaa sen high concurrency session. Mutta jos nämä toteutuu, niin tavallaan kehitysvaiheessa, niin kun sulla on paljon notebookkeja auki, niin nyt sä et enää vie koko sun fabrikkapasiteettia siihen, että sulla on yksi kehittäjä niin, että sillä on niin kuin useitakin työkirjoja auki. Ja sen jälkeen, kun niin otetaan tämä sama, niin jos täällä ajetaan, taas siihen toisenkin ajetaan joku, täällä näin, otetaan täältä joku, näin, väliä mitä ajetaan, mutta jotain ajetaan, näin, niin silloin kun me mennään katsoa sitä niin kuin Sparkin logia täältä näin, ja nähdä, että tuo sessio meillä on käynnissä, ja mennään katsoa sen logeja, niin tämän pitäisi, jos tämä toimii, yes, niin näyttää täällä kaikki ne taskit, jotka ajetaan notebookissa, että missä notebookissa se ajetaan, jolloin sä voit tavallaan, sulla on käytössä kaikki Sparkin lukitustoiminnallisuudet, mitkä normaalistikin, ja sitten täällä on uusi kolumni, josta sä näet, että mihin työkirjaan se liittyy, jolloin tavallaan pystyy katsoa sen, että missä se virhe tapahtui tai paljonko resursseja se vei, jos menee katsoa niitä niin tarkemmin, että mitä se on vaikka suorittanut tässä komennossa. Että niin. Mutta tavallaan sen sama päättyy siihen, että vaikka ne on samassa Spark, se sessio se termi, mutta siinä samassa ympäristössä, niin silti ne on eristettyjä, jakavat vain resurssit, ja logituksen kannalta niin me voidaan jopikohtaisesti katsoa, että kumpi sen taskin ampui, niin silloin päästään niin kuin debukkaamaan oikeata paikkaa. Muisti ei siis, mikään muuttuja ei ole jaettu, se on pakko ladata kirjastot, libraryt kumpaankin sessio erikseen, pakko alustaa muuttujat, mutta ne on täysin itsenäisiä sessioita. Se on kuvattu, Microsoft on sen kuvannut, että miten se tapahtuu, niin sille löytyy Blurin artikkeli, että jos haluaa tutustua vielä
vielä tarkemmin, että mistä se menee, mutta tarkoituksena se, että yksi kehittäjä ei käyttäessään useita työkirjoja, niin enää varaa koko fabrikkapasiteettia, vaan pystyy käyttämään niin kuin sitä, vaikka se tietenkin toimii vähän hitaammin, mutta niin kuin toisaalta niin tehokkaammin pystytään käyttämään koko kapasiteettia, kun yksi henkilö ei omassa kehityksessä kaikkia varaa. Hyvä.